No niin, nyt ollaan sitten täällä kampin sisäänkäynnillä, täällä vanhassa sisäänkäynnillä poissaolosisäänkäynnillä. Tää otettiin nyt pois käytöstä. Tää tullaan purkamaan sen, mikä se on, Terveys- ja hyvinvointikeskuksen tieltä. Täällä on jo hommat alkanut. Eli jos täällä olisi se, että jos haluaa mennä metroon täältä, niin pitää mennä kaupunkikeskuksen kautta. Ja sitten on toi esteetön sisäänkäynti erikseen. Lähdetään ottaa selvää, mitä se tarkoittaa. Joo, tässä lukee virallisesti. Tonne jos haluaa mennä, pitää mennä sähkötalon kauppaan. No niin, eikä nyt ollaan sitten täällä. Eikä esteet on sisäänkäynti, eli hissit ovat käytössä täällä. Täällä onkin hissijono. No niin, nyt ollaan täällä laiturissa. Sitten tuolla on niin hirveä tungos tuolla hississä, niin en pystynyt kuvaamaan siellä. Elikkä nää liukuportaat on pois käytössä. Tosiaan saisi kävellä tonne toiselle puolelle. Joo, elikkä nyt mä oon täällä länteenpäin vievällä puolella. Niin tää pitää kiertää, jos tulee hissillä. Tästä ei pääse. Sitten tässä on vielä lopuksi nämä design-pysäkit. Nämäkin on nykyään käytössä, kun kakkonen kulkee tästä. Sitten jos joku miettii, miksi vähän aikaa ei ole tullut videota, johtuu siitä, että tuli talvi ja tuli tosi kylmä ilma, niin täällä ulkona ei viitti olla kuvaamassa. Sitten myöskin tuli pimeetä niin, että ei ole ehtinyt oikein ollut ajan takia aikaa, että on niin pikkusen ollut aikaa valosassa vaan tulla kuvaamaan. Kiitos vaan, kun katsoitte tämän videon.